jatko vielä. Eli Nätynki kärjessä tässä vaiheessa. Siellä on sitten kakkospaikalla Heinosen Anne. Simosenita on kolmantena. Ja Hommasimi on ollut tällaisen selvää. Elikkä ensimmäinen kierros tai puoli kierrosta menee Päivi Nätyngille. Yhtä selvänä kakkosena Anne Heinonen. Nita Simonen sijoitus tässä vaiheessa kolmas. Ja jatkopaikka Semeissä. Se on sitten ihan selkeä asia. Ja siinä sitten... Oi kauhean, tuli tuolta yläkerrasta, tuli postia, se on vähän voimakasta, kun se on kivi tuolla paketissa sisällä, se on aina pikkusen näin. Ja miten niin pikkasen, onneksi ei ole vasta mikkäällä. Kilpailija numero 60, mustavalkoinen lippu, ja mustavalkoisen lipun syynä painaminen. Eli ja tässä vaiheessa sitten tulee väkisin. Mikkanen paikkuu, hautin auttamassa, kun lähtevät liikkeelle.